Tavallaan maapallossa on liikaa viisautta. Ei sitä jakseta kaikkia käyttää, vaan turvottaa sen upovat mustan sinisiksi. Viisausopilajit on kaukoviisaus, jota on meikäläiselle erinomaisen runsaasti. Mitäkö se on? No se on sitä, jotta asiat harkitaan etukäteen ja kuvitellaan tapaus sen verran elävästi, että kun se sitten kerran tapahtuu, niin on reitit selvät. Tätä viisauden on vain harvemmalle suotu. Mutta kellä sitä on, niin pitääkö hyvänä. Tässä on vain 2 pahaa vikkaa. Asia saattaa huvikseen jäädä tapahtumata. Tai se tapahtuu ihan eri tavalla kuin oot suunnitellut. Mutta joka osaa tämänkin asian ottaa huomioon, niin sille on maapallon ranta kevyttä kiertää. No sitten on teoreettinen viisaus, jota nyt on sanomalehissä ja vaikka missä. Siinä asia kuvitellaan yksipiippuiseksi haulikoksi, jossa on lukko epäkunnossa ja panos voi tulla ampuja silmille. Teoreettinen viisaus on kaukoviisauden veljen poika. Linssi vain on vaivasempi. Käytännön viisaus on sitä, kun vanha kalttopää kettujuosta hipsuttelee rämeillä ja astuu omiin jälkiinsä. Mutta polulla voi olla ketunrauta. Vai jos on tarpeeksi hyvä vainu, niin varmasti pärjää. Paitsi jänis, joka menee mielellään ansaan, jos se on taitavasti aseteltu, eikä töhörönkäsi alla. Kaikista paras ja imelin viisaudellani on jälkiviisaus. Sillä alalla saadaan maapallossa eniten aikaa. Siinä on ripaus mennyttä aikakautta. Ja asia ikään kuin kuvitellaan esille tulevaksi ja sitten sakilla setvitään, miten olisi ollut parasta käyttäytyä. Tässä lajissa ihminen on viisaimmillaan. Jälkiviisaan silmä vain on omassa paikassa. Se kahtoo taaksepäin. Oikeastaan semmonen ihminen saattaa olla viisas, joka on tosiasiassa tyhmä. Syö voi ruokia ja olla örnöttelee savupiippunsa kyleessä, eikä paljon mieti älykkäitä. Nauraa hihittelee vaan itekseen ja puoli älyttömästi. Vaan jos tyhmä ihminen olisi viisas, niin mikä se on tosi viisaan arvo? Tyhmällä kun ei ole sitä mieliharmia, joka on viisaalla, jonka aivo on monta kertaa tulehtunut. Yleisesti ottaen, jokaisella ihmisellä on oma viisautensa, mutta lainata saa. Lainata saa. No sitten on semmonen peto, joka vängällä tyrkyttää oman oppinsa toiselle. Puoluesihteeriä ja diktaattoria on parasta ensin tarkkailla ennen kuin myypi oman nahkansa. Vaan jos saapi hyvän hinnan, niin minkä tähäpä ei. Ja kauppahenkinen niin myypi monelle. Itseellinen syö omasta pussista. Kaikki on niin suhteellista. Kuolla vain on pakko. Niin, tämä on ilman ehtoja otettava huomioon. Muuten ei päästä perustotuuteen. Eivät edes puoluesihteerit ota asioita tarpeeksi huomioon, vaikka maapallossa on keskimäärin miljardi erilaista viisautta. Pitäisi laatia luettelo näiden viisauksien keskinäisestä arvojärjestyksestä, niin eiköhän sitten alkaisi onni hymyilemään useamman kansan hallintoelimessä. Muuten rämmitään nokimustassa yössä. Niin. Mikähän lienee sekä ihmisen hallintoelin?